Oletteko te se autoyhtiö vai jotain muuta? Pian tulet näkemään asiat meidän tavallamme. Two. And here comes the institutionalist in me. Jaguar. Nämä avautuvat ovet symbolisoivat sitä, kun työnnymme väkisin sisääsi, kun olet niin lääkitty, että et tiedä kumpaa sukupuolta olet. Et voi syyttää meitä raiskauksesta, koska identifioimme itsemme naiseksi. Unfortunately. Nainenhan ei voi työntyä peniksellä. Tämähän on pelkkä vitsi. Tämä on täysin pivotaali momentti. Olemme oikeassa, sinä olet väärässä. Jaguar. On se meille kaikista tärkein. And I would like to see the Jaguar becoming a superpower. Feminististä pornoa. Inu no unko wa katasukero ya.